Mikael Granlund, minkälaista tunnelmat aamujen jälkeen ennen tärkeää välieräottelua Venäjää vastaan? No oikein hyvät, että tätä on odotettu ja nyt päästään taistelemaan välierissä paikasta finaaliin, että ei voisi paljon parempaa olla. Eli nuori mies on siis intoa täynnä, kun uusi haaste taas tulee tässä vaiheessa uraa eteen. Juuri näin ja meillä on hyvä meininki tuossa, niin mikäs tässä innolla otetaan. Eilen oli ihan hyvä peli ja 2 pistettäkin tuli sulle. Uskotko, että tänään pääset pisteelle myös? Mikael Granlund 25-13, uskomaton 1-0 maali. Paljon jääkiekossa MM-kisojen historiassa nähty, mutta voi elämän käsi. Mitä sanotte, hyvät herrat, tuosta suorituksesta? Hei, eikö me ole koko ajan puhuttu, että ei nuorten miestä huimaa? Ei kyllä todellakaan huimaa. Ja tuosta videotarkistuksesta sen verran, että sieltähän ei voi tarkistaa mitään muuta kuin sen, että oliko kiekko maalissa, että korkeita mailaa, mitä esimerkiksi Venäjä tuossa protestoi, niin sitä ei videolta voi tarkistaa sääntöön. Myös Jens Suikkanen on kiertänyt maita ja mantuja. Miten sanot tuosta? No ensimmäisenä sanoo, että kellä tulee tämmöisessä välieräppärissä tuolla maalin takana mieleen, että yritäpä ilmaveiviä, niin Granlundita näköjään tulee. Ja kyllä sieltä Oulusalon poika, niin en tiedä montako kertaa on pihapeleissä vastaamaan tehnyt, mutta herra jestas mikä maali ja mihin paikkaan. Niin